Moi, mä olen Jenni Vaskelainen ja toimin asiantuntijana Lounais-Suomen syöpäyhdistyksessä. Lounais-Suomen syöpäyhdistyksessä on nuorille ja heidän lähiaikuisilleen suunnattua nikotoimintaa, jonka painopisteenä on nikotiinituotteiden käytön ehkäisy ja lopettamisen tuki. Ja toki tehdään myös muuta nuorten terveyden edistämisen toimintaa. Toimintaa toteutetaan siellä, missä nuoret ovat, eli kouluissa, harrastuksissa, nuorisotiloilla. Ja tämän videon aiheena on nikotiinituotteet ja muut päihteet. Nuoruus on yksi kriittisimmistä ajanjaksoista erilaisten terveyskäyttäytymisten muotoutumiselle, ja siitä syystä myös päihteiden käytöstä kannattaa keskustella jo alakouluikäisten kanssa. Ensimmäiset päihdekokeilut voivat alkaa jo 12-vuotiaana tai aiemminkin. Päihteiden käytöllä on selkeä yhteys nuorten hyvinvointiin ja riskikäyttäytymiseen. Nuorten raittius on lisääntynyt viime vuosina, samoin tupakointi on vähentynyt, mutta tilalle on tullut muita nikotiinituotteita ja uusimpana ja suositumpana nyt sähkösavuke ja nikotiinipussit. Varsinaissuomalaisista 8-9-luokkalaisista vuonna 2023 käytti päivittäin sähkösavuketta noin 9%. Kaikki päihteet ovat kiellettyjä alle 18-vuotiailta, koska päihteet vaikuttavat haitallisesti nuorten kasvuun ja kehitykseen. Aivot kehittyvät voimakkaasti yli 20-vuotiaaksi asti, jolloin ne on herkkiä kaikille keskushermostoon vaikuttaville aineille, kuten nikotiinituotteille ja alkoholille sekä muille päihteille. Lisäksi nuorille kehittyy riippuvuus huomattavasti herkemmin ja voimakkaammin kuin aikuisille. Alkoholilla tarkoitetaan yleisesti etanolia, joka on vesiliukoinen ja kemiallinen yhdiste, ja alkoholi syntyy käymisprosessin tuloksena. Alkoholijuomat jaetaan mietoihin ja väkeviin alkoholijuomiin. Alkoholi lamaa aivojen toimintaa ja jo pienikin määrä alkoholia on lapsille ja nuorille selkeästi terveysriski. Humalassa tapaturmariski nousee ja riskinottokynnys laskee. Mitä aikaisemmin nuori aloittaa päihteiden käytön ja mitä runsaampaa päihteiden käyttö on, sitä todennäköisemmin nuori oireilee myös muulla tavoin psyykkisesti. Tupakka- ja nikotiinituotteet sisältävät nikotiinia, ja nikotiini on myrkyllinen aine ja lisäksi yksi voimakkaimmin riippuvuutta aiheuttavista aineista. Tupakkatuotteita ovat savukkeet, nuuska ja sikarit, ja nämä kaikki valmistetaan siis tupakkakasvista. Lisäksi on tuotteita, jotka sisältävät nikotiinia, mutta eivät tupakkaa. Ja tällaisia ovat esimerkiksi sähkösavuke ja nikotiinipussit. Nikotiini imeytyy keuhkoista ja limakalvoilta verenkiertoon nopeasti. Nikotiini muuttaa aivojen hermoratoja ihan pysyvästi. Tupakka- ja nikotiinituotteet vahingoittavat koko elimistöä ja aiheuttavat voimakkaan riippuvuuden. Nikotiini on elimistössä stimulantti, eli se nostaa sydämen sykettä, nostaa verenpainetta, supistaa siis verisuonia, ja sydän joutuu tekemään enemmän töitä. Elimistö on siis jatkuvassa rasitustilassa. Lihasten hapen ja ravintoaineiden saanti heikkenee ja siten sillä on vaikutusta suorituskykyyn ja palautumiseen. Lisäksi nikotiini lisää riskiä sepelvaltimotaudille ja myöskin kakkostyypin diabetekselle, eli insuliiniherkkyys vähenee, kun käyttää nikotiinituotteita. Kaikkein haitallisin, varsinkin nuorelle, on ne muutokset siellä aivojen hermosolujen toiminnassa. Eli jos käyttää säännöllisesti nuorena nikotiinituotteita, niin
vaikutukset ovat esimerkiksi oppimiseen, muistiin ja keskittymiseen. Sitten lyhyesti vielä näistä eri nikotiinituotteista. Eli tupakka on aiemmin hyvinkin yleisesti käytetty ja varmaan tunnetuin tupakka-nikotiinituotteista, mutta tällä hetkellä tosiaan vähäisemmin nuorten käytössä. Tupakka sisältää useita tuhansia kemiallisia yhdisteitä, joista yli 60 on syöpää aiheuttavia. Tupakansavun haitallisimmat myrkyt ovat nikotiini, häkä ja terva-aineet. Ja nikotiini pääsee sieltä keuhkojen kautta verenkiertoon ihan muutamissa sekunneissa. Häkä on taas erittäin myrkyllinen, hajuton, väritön kaasu, joka korvaa sieltä verenkierrosta happea, eli hapensaanti heikkenee. Ja sitten terva-aineet taas tarttuvat sinne keuhkojen limakalvoille. Nuuska valmistetaan samasta tupakkakasvista kuin perinteinen savuke, ja nuuskaa käytetään yleisimmin nuorten keskuudessa pussinuuskana, eli tämmöinen huulen alla käytettävä tuote. Nuuskassa suurin osa nikotiinista imeytyy limakalvojen kautta, mutta sen lisäksi myöskin suolistosta. Eli käyttäjät nielevät syljen kautta niitä myrkyllisiä aineita vatsaan ja sitä kautta suolistoon. Ja myöskin sitten aiheuttaa suolistossa erilaisia oireita ja vaikuttaa myös sit siihen nikotiinipitoisuuden kestoon. Eli nikotiini säilyy siellä verenkierrossa pidempään. Nuuska sisältää yli 2500 kemiallista yhdistettä, joista ainakin 28 on tunnistettu syöpää aiheuttavaksi. Lisäksi siellä on tunnistettu raskasmetallijäämiä, torjunta-ainejäämiä, makuaineita ja suolaa. Ja nuuska sisältää myös ison määrän nikotiinia. Nuuskan tapaan huulen alla käytettävä tuote, eli nikotiinipussit, on nyt vähän uudempi tuote. Ja nikotiinipussit eivät sisällä tupakkakasvia, mutta sisältävät siis nikotiinia, joka on se myrkyllinen voimakkaasti riippuvuutta aiheuttava aine. Ja lisäksi erilaisia makuaineita. Ja lisäksi on myös tunnistettu tällaisia tuntemattomiakin yhdisteitä. Suurin osa nikotiinista imeytyy suunlimakalvoilta, mutta sen lisäksi tosiaan siitäkin osa imeytyy suolistosta. Sitten sähkösavuke eli vape on tällainen akulla toimiva laite, joka kuumentaa laitteessa olevaa nestettä hengitettäväksi höyryksi eli aerosoliksi. Ei sisällä tupakkakasvia eikä käytössä tapahdu palamisreaktiota. Ja tupakkateollisuus mainostaakin, että tämä on siten terveellisempi vaihtoehto, mutta näin asia ei todellakaan ole. Saatavilla on monia erilaisia malleja ja tyyppejä, eli kertakäyttöisiä, monikäyttöisiä ja itsesäädeltäviä tuotteita. Lisäksi sitten sähkösavukkeissa sisältävät nesteet muodostuu pohjanesteestä, makuaineista ja sitten usein nikotiinista. Tärkeää huomioida, että vaikka olisi nikotiiniton neste käytössä, niin myös nämä nikotiinittomat nesteet ovat tutkittu haitallisiksi, eli sieltä muodostuu tällaisia jopa syöpävaarallisia yhdisteitä, kun näitä nesteitä kuumennetaan. Lisäksi sähkösavukenesteistä on löydetty muitakin epäpuhtauksia, eli lääkeaine, kasvimyrkkyjäämiä, raskasmetalleja, säilöntäaineita ja pesuaineita. Tuoteselosteet näissä ovat melko epäselviä osassa tuotteissa ja sitten nämä nestepitoisuudet saattaa vaihdella näissä tuotteissa. Tärkeää muistaa myös se, että jos käyttää sähkösavuketta tai tupakkaa, niin nuori voi altistua myös passiivisesti, eli hengittää sitä savua tai höyryä siitä vierestä. Ja on tutkittu jo pitkään tupakan passiivista vaikutusta, eli
passiivinen altistuminen tupakan savulle on lähes yhtä haitallista kuin käyttäisi tuotetta itse. Ja samoja tutkimuslöydöksiä on nyt tämän sähkösavukkeen höyryn osalta. Lisäksi sit huomioitava se, että jos lapsi tai nuori käyttää nikotiinituotteita, niin aina on mahdollisuus nikotiinimyrkytykseen. Eli esimerkiksi jos nikotiininestettä juo, niin se on hengenvaarallinen lapsille ja nuorille. Jokaisella aikuisella on mahdollisuus ja velvollisuus myös vaikuttaa siihen nuoren terveyskäyttäytymiseen. On tärkeää käydä avointa ja rehellistä keskustelua nuoren kanssa riskeistä, haitoista ja siitä tuotteen oikeista tai antaa oikeaa tietoa näistä tuotteista. Tärkeää, että nuoren kanssa toimivilla aikuisilla on kaikilla yhtenäinen linja, on sitten kyseessä koulu, nuorisotoimi tai se koti. Toimi siis esimerkkinä nuorelle ja laatikaa yhdessä pelisäännöt asioiden sopimiseksi. Tee nuorelle selväksi, mikä on sallittua ja mikä ei ja mitä sääntörikkomuksista seuraa. Sovituissa säännöissä tulee olla johdonmukainen ja pitää niistä kiinni. Ole aidosti kiinnostunut siitä omasta nuoresta ja nuoren maailmasta, että tiedä missä hän kulkee milloinkin. Eli tunne se nuoren arki ja valvo sitä nuoren toimintaa. Ja tärkeänä muistutuksena lopuksi, älä hyväksy nikotiinituotteiden ja muiden päihteiden käyttöä, älä anna lupaa, älä luovuta, äläkä osta päihteitä nuorille.